Nakertaa silmät melkein kiitos. Äsken se tuli tohon, niin sillä oli silmät kiinni, nakersi toselta. Mutta onko sä muuten tosta isommaksi enää? Mitä? Ne silmät meinaa. Kyllä. Onhan nyt sellainen puoliski. Niin. Se on niinku sellainen valmiudessa periaatteessa, vaikka se nukkuu. Niin... Tästä tulikin hyvä uusi YouTube-video. Ottaa äänet pois. Vähän söötti. Hiukan siisti. Tästä tuli ihan hieno video. Mä veikkaan, että tulee paljon kommentteja. Niin... Hyvä idea oli. Poppis tsekkaa, että nyt se joku häiritsee mun systeemiä. Joku ylimääräinen systeemi tuli siihen. Hauska, kun mä olisin kuvitella, että Sika tulee kohti tsekkailemaan kanssa. No hyvä, kun tuli silmätkin ulos sieltä sitten syömään sitä. Meni häirittää se yöuni. Nyt se menee se juustoon nukkumaan. Ei, kyllä sitä täytyy vielä vähän nakertaa. Ei se niin väliä. Vähän nakerretaan vielä. Haluatteko te muuten pelata? Kai sitä jossain vois... On muuta sillä, että osaa edes keskittyä enää pelaamiseen. Niin... Nyt se hyppii tuolta jostain nurkan takaa ulos. Tästä tulikin hyvä video. Näkyy Poppikset kuin isot kiveksetkin. Se on kasvanut jonkun verran. Ei se tosta kyllä enää kasvanut. Se on semmonen melkein rotan kokoinen. Se on muuten vissiin sillä että ne kasvaa isommaksi, jos on isompi häkki. Tässä häkkii lainkaan, laitetaan 5 metriä. Nakertaa tavoin. Hyökkäis kameraa päin vielä.